Onko se Joonas tulos? Juu, se tulee vähän myöhässä. Siellä on muut menoa. Mä en oo nähnyt sitä pitkään aikaa. Mitä sille kuuluu? Siellä on mennyt vähän huonommin viime aikoina. Se eksy väärin piireihin. Sitä kun diilaa vahvempia. Ihan mukava kaveri edellä. Ei ois uskonut siitä. Niinpä. Ei sun saa tuolla terotin. Puukkoon. Ei se ollu mun vastuulla ees. Pitääkö tääs piileskellä? Mitä morjen? Tää on sun hoidot. Mitä me tehdään? Sot on poliisit. Jes, kiitti moro. Hätäkeskus. Halo? Hartikaisen laatin murhaa. Ei, onks siellä joku? Onks sitä puukkoa vielä? Ja sähän nyt on nähnyt mitä vai mitä? Mikäs me tehdään? Jotenkin se tiedät, mitä tapahtuu. Joudun tekee jotain aika perunaa. Vittu, mieti siitä. Vittu nulikka, saatana!